Tämä on Viini TV, Suomen läheisriippuvaisin viinimedia. Ei, maailman läheisriippuvaisin viinimedia. Ja Chancesvapaassa jaksossa menossa mukana Arto ja Ilkka. Hei kaikki. Mitäs meillä on tänään aiheena? Mä en tiedä. Sä oot tonne monotoninen ääni tänään. Sä toit jonkun pullon. Joo, me oltiin Italiassa molemmat. Sä kävit ytsimässä jotain Proseccon alueen settejä. Missä sä olit? Joo, mä olin Asolossa. Sieltä tulee sitten kuplivaa Proseccoa. No, löysitkö hyvää Proseccoa? Kyllä se maistuu, mutta ei se edelleenkään mitään maailman parasta kuohuvaa. Et sori Italia, älkää lähtekö haastamaan champagnea, mutta ihan kivaa tavaraa te teet. Mutta äsken mainitsit kuitenkin, että Franciacorta on ehkä enemmän sun makuun sopiva sitten. Joo, siis sinänsä pikku anekdoottina, että mä olin juonut Proseccoa siellä pari päivää ja sitten meni dinnerille ja huomasin, että niillä on Franciacorta, niin mä tilasin lasillisen sitä ja mä olin heti myyty. Mä heti ajattelin, että lisää tätä mulle ja se on vähän kyseenalaista, koska me oltiin Proseccon pääkalopaikalla. Ehdottomasti. Tänään on tosiaan maanantai, kuten huomaa, me ollaan vähän väsyneitä viikonlopusta ja sitten odotetaan pientä viiniä pöytään. Meikä oli kanssa Italiassa Viin Itali-tapahtumassa, joka on varmaan yksi maailman suurimpia, ellei suurin viinitapahtuma viime vuosina, se... kun 150 000 kävijää. Ihan... About isoin ja häröitä järjestetty. Joo, joo, totta kai, kun se on italialaisten järjestämä, niin siellä on aikamoiset häröpallot, että siellä pitää niinku juornalistitkin odottaa jonossa siellä joku 3 tuntia, että pääsee sisään. Ihan normaali. Itse meni voi... takaoven kautta kylläkin. Sillä voi journalistit pisteyttää sitten jonoa ja tapahtumaa odotellessa. Joo, siis kun mä, se oli eka kerta, kun mä kävin siellä, mulla ei oikeasti mitään niin kuin, ajatusta, että mä olin kuullut, että se on erittäin iso. Mutta sitten kun sä näet, että sinne laskeutuu helikoptereilla ihmisiä, ihan siis oikeasti 10 minuutin väliin, ihan koko ajan jatkuvasti. James Suckling. Mä en tiedä, voi olla. Mutta siis tyyli jotain tietysti tämmöisiä VIP-tyyppejä. Anyways, mutta sitten Viin Italin ohella oli aikaa kierrellä sitten hiukan myös viinitiloilla. Ja kävin muun muassa Suomen alueella tämmöisellä tilalla kuin Dal Cero, joka on suhteellinen uusi tuottaja. Ne on kasvattanut viinirypäleitä pidemmän aikaa, mutta ne on tehnyt viinejä niistä kuin sitten 2004 muistaakseni. Suomea sijaitsee siinä Venetossa tosiaan Valpolicellan kupeessa. Ja sillä on pitkään ollut vähän sellainen huono maine siitä, että ne tekee aika halpaa kulauteltavaa valkoviiniä, mutta kuluneen 10-15 vuoden aikana se on ruvennut muuttumaan. Eli aika paljon satsausta laatuun. Niin, silloin kun sä olit nuori, niin eikö se ollut aika tämmöinen No mä luulen, että silloin 70-luvulla, kun mä kävin tansseissa, niin silloin varmaan juotiin sitä suovea aika paljon. Joo, mitä sitä voi sanoa? Mitähän silloin on juotu? Kottaraista ja Erkki Pikakiväriä, näin on vanhemmat pojat kertonut. Okei. Mutta sähän kävit Suomen alueella itse vasta ikään. Joo, vuosi sitten kävi ja se on kyllä myös sellainen paikka, mitä voi suositella, että jos haluaa mennä tekemään ikään kuin viinilomailua, niin Suomi on sellainen pittoreski pikkukaupunki, jonka kukkulan päällä on valtava linnanrauni. Eikö siinä muurit kiertänyt jopa sitä koko kaupunkia? Joo. Tosi kaunis paikka. Ja se on keväällä tosi nätti paikka, siellä on kirsikkapuut kukoistaan. Mutta niin myös takaisin tähän viiniin. Läppä on muuten se, että Italiassa oli tosi kuuma, että siellä oli ikään kuin kesä tullut etuajassa, niin siellä oli pahimmillaan 30 astetta, mikä oli oikein tervetullutta. Muistatko, me oltiin vuosi sitten Espanjassa? Joo. Ja mähän poltin naamani siellä aika nopeasti. Mulla oli siis aivan naama punaisena, kun mä olin ollut pari tuntia kuokkimassa pellolla tai jotain. Joo. Paikallista nauraa mulle, niin kun susta ei ole mihinkään. Mikä oli totta. Ja edelleen nyt mä olin reissussa ja huomasin, että aha, Italiassa aurinko paistaa ja mä otin samaa aurinkorasvaa, mitä mä laitoin mun 1-vuotiaalle skidille. Eli semmoista oikein kunnon niin kuin tahnaa. Hieroin sen niin kuin naamaan. Ja... Mihin jää semmoinen kerros, semmoinen kerros. Näytät niin, niin turistilta. Ja sitten mä yritin vältellä aurinkoa ja päivän loppuun, niin mulla oli palannut nenä taas jälleen kerran. Okei, sinulta ei luotu selvästi niin auringonottajaksi. Mun kannattaa pysyä lähempänä tätä napapiiriä. Todennäköisesti. Takaisin tähän viiniin. Tämä oli tosiaan yksi Suomen viineistä, mitä tultiin maisteltua, niin semmoinen, joka herätti kiinnostuksen, vähän vakavampi tyyli, ehkä jos nyt näin voi sanoa. Nimi tosiaan on Runkata. Siitä voi jokainen suomalainen vetää päätelmät sitten, että tämä on tämmöinen runkkausviini. Mutta se tarkoittaa tosiaan, viinitarhassa on viinitarhan nimi, tämä tulee yhdeltä pieneltä viinitarhalta. Kun Suomen alueella yleensä sitten nämä, hetki pienikkään ovella, Arto, hot speaker. Viini TV saa näköjään taas vieraita. Niin tosiaan tämä rypäli, mitä Suomessa käytetään, Garganega. Muistaakseni se on yleisesti 100% Garganegaa. Ja siitä, mistä aikaisemmin Suomessa tunnettiin esimerkiksi laihoisena likivetisinä viineinä, niin siitä saadaan tehtyä tosi täyteläistä kamaa, jossa on aika painava hedelmä. Ja sitten semmoisia kivoja viljaisia viboja taustalla. Mutta tätä mä en ole maistanut, niin pistetäänkö haistelle? Pistää. Tosiaan, kun ollaan täällä Viini TV:n kotitoimistolla, niin ystäviä tulee ja menee, niin
Sä varmaan tässä sanoit tästä rypäleestä jotain tosiaan... Jotain heti hatusta. Heti keksit kaikki. Tää on 12 kuukautta, eli vuoden ollut tämmöisessä tota, isossa bottitynnyreissä. Eli tota, paljon niissä olisi 2000 litraa tynnyrissä. Eli niistä ei varsinaisesti puun aromit tartu viiniin, mutta se viini on sillä tavalla tekemisissä hapen kanssa, että se vaikuttaa siihen lopputulokseen. Eli uuden maailman sellaiset hyvin äärimmäisen hedelmäiset valkoviinit yleensä tehdään reduktiivisella metodeilla, mikä tarkoittaa sitä, että happikosketus pyritään pitämään miniminä ja se selittää ikään kuin sen makumaailman. Mutta tämä on niin kuin klassisempi style, millä saadaan ehkä tämmöistä niin kuin eurooppalaistyylistä makumaailmaa, ja sen kyllä huomaa tässä. Mitäs mielipiteet tämä herättää? Tämä on tosi kiva. Painava hedelmä, mutta siinä on niin kuin mineraalisuus taustalla ja sellainen hapokkuus, jota tota, ilman italialainen viini ei olisi italialaista, eli toimii ruoan kanssa. Joo, mä sanoisin, että jos tykkää semmoista esimerkiksi Chenin Blanc-tyylisistä viineistä, niin mä luulen, että tää viini on juurikin sellainen, mehän tunnetusti Arton kanssa tykätään. Niin kyllä mä sanoin, että suaveksi tää on tosi miellyttävä viini. Suave. Runkattaa suave. Niin jos joku joskus siellä päin käy, niin käykää etsimässä runkkausviini käsinne. Tosiaan se on nuori projekti, se on nuoret tyypit taustalla, se on keski-ikä varmaan joku 30, niin se on sinänsäkin ihan mielenkiintoista nähdä. Se on viinimaailmassa nuori. Se on viinimaailmassa erittäin nuori. En mä tiedä, siis mun on helppo panna täällä peukku ylöspäin. Jos tää löytyisi Alkosta, niin kyllä mä tästä yli pari kypää maksasin ihan iloisesti ja voisi ostaa useammankin pullo. Jos siellä kun maahantuojat katsoo, niin tällä tosiaan ei ole maahantuoja Suomessa, niin auttakaa pieniä poikia ja tyttöjä. Niillä on muuten projekti, voisin nopeasti siitä sanoa vielä, niin semmoinen Free Wine, jossa ne tekee sulfiittomia viinejä, jossa tää on mukana. Tässä viinissä on sulfiitteja kylläkin, mutta tota, ne tekee yhden viinin, mikä sitten kuuluu tähän Free Wine, eli sulfiittomaan viinityyliin. Pasi, kun loppukaneetti Suavesta? Mä luulen, että Suave, mun mielessä mä yhdistin sen aika paljon Vigno Verdeen, ei pelkästään sen valkoviinityylin takia, mutta se, että niillä tuottajilla on vaikeuksia promota niiden viiniä sen takia, että siinä alueella on niin pahamaineinen tota, historia, niin tota, siellä on monet tuottajat yrittää taistella sitä Suomen alueen nimeä vastaan, eikä halua sitä hirveästi missään mainostaa, mutta tota, mä luulen, että nyt ne on niin kuin, aika hyvin saanut elvytettyä sitä, että mä luulen, että Suomen alueet rupeaa pukkaamaan oikeasti ja vakavasti otettavaa viiniä. Kattokaa vaan, että se on DOCG, se yleisesti tarkoittaa, että se tulee siltä Suomen pääalueelta, missä siihen laatuun keskitytään ja sadot pysyy pieninä, jolloin viinistä tulee ihan laadukasta. Tämmönen episodi tällä kertaa, vaikka Chances ei ollut mukana, niin saatiin edes jotain infoa pudotettua. Oli aika rauhallista, kun Chances ei ollut lietsomassa. Tietysti mä luulen, että se Chances on se, joka niinku tuo meissä esiin tämmöisen vähän levottoman puolen. No, me jatketaan maanantain viettämistä, palataan asiaan. Moikka!